No niin, morjesta vaan kaikille. Meillä on Resets ja nyt pelataan Clash of Clans ja tää on kuutososa. Joo, kuutososa. Ja tässä jaksossa me vähän jutellaan, mitä täällä on niinku tapahtunut. Ei, siis mun kylä ei ole muuttunut mitenkään, mutta tästä klaanista vähän sen verran, jos mä olisin kolektannut noin. Niin täällä on nyt, tää on aika täynnä, 49/50. Et me mietittiin tämän toisen, tai siis yhden Elderin kanssa, M. Nurmelan kanssa, että voisi tehdä niinku, sillä se toinen käyttäjä jossain tossa, että voisi tehdä sen niinku Kriisiklub 2, että sinne pääsisi niinku kaikki muut sitten, ketä ei niinku tähän niin sanottuun pääklaaniin pääse. Elikkä, niin, mutta nyt tänne mahtuu. Ja sitten mä oon simmotteen, että ihan varoitan kaikkia tämän sodan aikana, jos ette hyökkää ollenkaan, niin se olisi niinku, mä voisin heittää te pois, koska jos me hävitään sota. Ja niin, koska se on aika typerä, kun näitä on nyt aika paljon täällä, joku, mitäs meitä on täällä, 50. Niin, et esimerkiksi puolet hyökkää, näin enemmistö hyökkää kaikki, niin totta kai enemmän voittaa meitä reilusti. Mitäs tää Elite Warbase? Niin toi. Tää on kato vähän Warbase. No, ykkösen tohon kohtaan, tohon toi ja toi tonne. Mä tiedän, että ne nyt et enemmän yrittää tuoda tohon mun, siis tohon noin tähän alueelle, tai siis tähän, että se yrittää niinku ottaa kankalaisten truupit pois, niin sit se pommi niinku vähän defensaista. Ja sitten tän airpommin taas tonne. Nyt iekusti. Se ei villake. Ok. Ja niin, mitäs muuta mun pitää selittää? Tästä sodasta mä teen koosteen, otan kaikki 3 tähden hyökkäykset siihen mukaan. Ja vähän juttelen, että mitä tapahtui ja näin poispäin. Mut voisin katsoa, että onko tätä kivaa. Toi olisi ihan jees. Epäoikea. Periaatteessa mä voisin päivittää jopa. Toinen ja 2. Päivitään se ja päivitään sut. Niin. Tässä, no mä itse voisin kertoa tänne, että sanokaa moi YouTubelle. Pelle. Niin. Mä yritän tässä vähän lyhyemmän videon, koska nyt kello on 20:10, vähän me nähtiin tää mun videon teko. Ja niin, elikkä sodasta sen verran, että tehdään joku, että kikataan, jos joku ei hyökkää ollenkaan. Mitäs nyt, kikataan tyyppi, jos joku ei hyökkää. Tai jos niinku hyökkäisi yhden kerran, tai siis 1 kerta, se riittää, että 1 kerran hyökkää. Jos et hyökkää ollenkaan, ja me hävitään sota, niin sit lentää pihalle. Ehkä, mä mietin sitä vielä. Todennäköisesti. Ja sitten täällä on nyt 800 tää truuppilevelli. Ettei tää nyt tuu niitä vähän upea. Täällä on nyt armoretaan näitä tyyppejä, mutta sit kun on jos me tehdään se toinen klaani, niin sitten niinku porukka voi mennä sinne. Ja nämä voi olla siellä jossain ylimmässä sitten, jos ovat nämä Jartsu ja Dead Castle 1 ja Suomilla, että nämä voisi olla niinku vaikka periaatteessa päästä sinne ykköseksi sinne. Että mä voisin heittää vaikka näille Elderit esimerkiksi. Ehkä. Pitää katsoa, mitä teen. Että teinkö jos ollenkaan toista klaania.
Että jos tää nyt tulee tän chattiin, siis tänne, täällä ei ole nyt joku lähtenyt. Giant, please. No, sai ykköslevon Giante. Jotain, laita sille 1. Sotaluis ei muuta, no. Valitan. Siis oikeastaan tuun perseestä, tai no, perseestä, sori. Et porukka pyytää niinku lohikärmeitä, kun vaan ite voit tehdä semmoista. Koska se on aika... Se vie aika paljon aikaa, mutta se on hyvä niinku esim. Täällä. Näissä sodassa, Clan Warsissa, että joku on niinku donannut lohikärmeen. Se on ihan mahtavaa, että joku viittii nähdä sen eteen. Mäkin voisin tehdä sen mun omalla klanilla, tai mainillä. Mä voisin tähän Epin pojulle heittää sen. Tossa tolla onkin jo. Mut niillä kelläkään ei oo, kellä on mahtuu toi 20. Esim. Tällekin voisin heittää. Periaatteessa niinku Dragoni, mikä mullakin täällä on. Niin. Mutta lyhyesti tästä videosta. Tää on tosi lyhyt video. Mä selitin tässä vähän, että meinataan ehkä tehdä uusi klaani. Tai siis kakkosklaani tälle Riisikulp 2. Meille pääsee sitten ne tyypit, ketkä ei tänne mahtunut. Et se on niinku sit se toinen klaani. Ja mä ajattelin, että mä miettinyt sitä, pitäisikö mun... en mä tee kolmat käyttäjät menisi sinne sitten liideriksi. Kun mä ajattelin, että mä pidän ainakin tän käyttäjän siellä. Tai tän käyttäjän täällä. Että tän kanssa mä nousin sitten kultaan. Ja niin. Sitten sodasta tulee kooste. Muistakaa hyökätä, jos haluatte päästä videolle, kun te hyökkäätte. Että jos te otatte vaikka 3 tähteä, niin päästä videolle. Ja niin. Eipä tässä muuta, tykkäsitte näin vähän lyhyestä videosta, mutta tää on infopäläys. Että mitä on tulossa. Nyt joku muuten sanoisi. Sanokaa mun YouTubelle. Joku. No, siellä sanottiin moi. Sotalois ei muuta, no mä en tässä osaa näitä, jos se mun kelpaa. Tässä mä voisin itsekin pyytää jotain. Archerita. Katsotaan tuleeko Archeri. Katsotaan tuleeko. Et laittaako jotain muuta? Kehtiääkö se laittaa? Kiitos Riisi. No ei mitään. Ei mitään. Nyt tuli. Archerita. No, tuli Archerita. Siinä. Kiitos. Joo. Mut eipä tässä muuta, toiset piditte. Mennään ensi videon parissa, se on ehkä Clash of Clansia tai Minecraftia. Mä en oo varma. Pitää miettiä mitä mä kuvaan. Ja kiitos sille kuka äsken dodas mulle. MP, se on MP. Se on näin. Eikö tolla. MP on niinku no problem. Siinä. Juu, kiitos. B. Onks toi niinku tappaja? VIP-tappaja. Vipa tappaa. Vipa tappaa. Kiitos sulle. Se on morjest ensi kertaan ja pöö. Pysytään tallennus. No en.